No terve Järtsi. No terve, terve. Nyt meillä on veneet, molemmat veneet nyt on taas vesillä. Näkyy siellä taustalla vai mitä? Joo. Kyllä tää kevätpuo tässä Hailuodolla, ne on kyllä vuoden parasta aikaa. Joo. Meillä on nyt yksi moottorivene ja yksi purjevene. Joo. Millä mennään nyt sitten? Kuule mennään toinen toisella ja toinen toisella. Voitais mennä tuonne Ruotsin puolelle vaikka. Joo, mut hei, huomaatko että siinä purjeveneessä ei ole vielä masto? No, se tulee nopeasti ylös. Meidän pitäisi sekin järjestää sit. Joo, ja sitten täytyy ostaa muonaa. Ei Varsinkin nestemäistä muonaa. Ei sulla ole mastoa kotona? Ei taida olla kuule, se on Venäjän masto myyty jo vuosia sitten. Otetaan hei mastoista toisesta veneestä. Kyllä näitä riittää täällä kuule. Tullaan sit illalla hakkeen. Näin tehdään, joo. Joo. Nyt äkkiä mastoa hakemaan jostain. Joo. Jörtsi hei. Niin. Oliko sä kalalla? Joo, ja helpolla tulee kuule tässä Ahvenanmaalla. Haka vetävää, sit nykäisee kerran, niin tulee sellainen 5 kilon klöntti. Ai jumalauta! Kyllä illalla syödään kuule hyviä haukipihviä. Tänään syödään haukea. Joo. Aika murelta muuten näyttää. Joo, ne on ne parhaimmat maultaan, ne vähän kuluneet. Joo. No niin, hyvä näin. Hyvä näin, joo.